kaikille! Tänään jatkuu Simssi, koska olette sitä todella paljon toivoneet, koska te tykkäätte näistä niin paljon. Ja oh my god, tää on vihane, väsynyt, hei. Miks tää on vireillä ees? Koi niin, veittele vuoteeseen. Hei. Vie se nyt sänkyyn nukkumaan, koska se niinku raivoo täällä. Katsotaan, että syntyisikö tämä vauva tänään, paitsi nyt on kyllä keskivaihe, joten en usko. Mutta onks meillä edes radioa täällä, koska mä pystyisin, että no itse asiassa katso ei elokuvaa, vaan katselee lastenkanavaa. Missä on lastenkanava? Itse asiassa tossa. Me katsoin lastenkanavaa, koska mun mielestä voi saada kaksoset tai jotain niin kuin enemmän, jos niin kuin katselee lastenkanavaa, en ole varma. Mutta nyt katsotaan sitä. Tämä on ihana. Joku sanoi mulle, että mua ärtäisi, kun sanot koko ajan vauva. Mä sanon niinku baby. Mut niinku, koska mä oon vaan tottunut siihen, kun tiettekö te YouTubessa sellaiset kuin Milli ja Abe, ja sit kun ne aina sanoo niiden taaperoa niinku babyiksi ja vauvaaksi, niin niinku, mulla on vaan jäänyt se jotenkin enemmän mieleen tai silleen. Mutta tuli tosi paljon kommenttia siitä, että rakenna vaan tuossa videolla ja silleen. Jotkut ehdotteli speedpoolin videota, mutta mä en tiedä. Mä voisin itse asiassa kyllä tehdä silleen, että mä niin kuin joka jakson alussa vähän niin kuin rakennan tätä enemmän. Ja silleen, että koska mä haluan kumminkin, että me pelataan näissä videoissa enemmän kuin rakennetaan. Joten me voitais nyt vaan niin kuin jatkaa vähän tätä silleen, että joka kerta rakennetaan enemmän. Mä en tiedä, meillä on kyllä silleen aika hyvällä mallilla nämä kaikki täällä. Harmi, kun näitä ei voi poistaa. Upsista. Mut täällä on nyt kaksi syöttötuolia. Sit laitetaan itse asiassa, mä en tiedä mitä mä tänne laittaisin nyt, mutta tähän sopisi joku hylly tai joku sellainen mauste. Mä en tiedä mikä se on, se joku mehujuttu. Mä en tiedä, Tane, miten näyttäisikö se tyhmältä tossa. Tai sit laitetaan tänne vaan joku taulu seinälle. Katotaas. Vitsi, no niin söpöi. Ihania. Mutta oh my god, täällä on niinku yksisarvisia kaikkea. Tosi moni on kyllä sanonut siitä, että varmaan tulee joku lemmikit. Mä niinku ootan ihan sikan, että tulisi lemmikit, koska niinku se on ehkä parasikin. Jos mä laitan tähän tällaisen jättikoksen taulun, niin sitten katsotaan mitä värejä tässä on. Mikä muuten mun väriteema voisi olla tässä? Tää on hieno, mut mä tiedän, että olisiko mun väriteema sit joku tällainen vaalea vai sininen, apua. Tai ehkä joku tällainen mun mielestä voisi sopia tähän. Jätetään tuohon tollanen. Sit mä voisin itse asiassa, mikäkään toi oli toi yksi? Joku ei. Mä voisin laittaa tänne jotain kasveja esimerkiksi keittiöön. Toi sopii tuohon tauluun. Sitten täällä on jotain tällaisia. Mä itse asiassa keksin. Jos mä laitan tän yhden ylöspäin. Mä en tiedä, näyttääks toi tyhmältä. No, jätetään toi tuohon tolleen. Mun hieno sisustustyyli ja oh my god, siis mitä multa puuttuu? Miten multa voi puuttua tää asia? Jotkut ehkä tietää. Hedelmäkori. Miten multa voi puuttua hedelmäkori? Siis come on, se täytyy aina olla. Pitäisikö laittaa tänne jotain? Mulla on muuten korkea katto, joten nää nyt sopii kyllä tänne. Vitsi, mulla on lamppu tossa. Apua. Siirretään vähän lamppua. Ei pääse keskelle. Leikkautuu muihin. Mihin tää leikkautuu? Oho, siellä on toinen lamppu. Mulla on täällä vähän paljon lamppuja. Ainakaan ei tuu piveetä. Muuten tosi moni sanoi siitä, että et pystyn laittamaan seinää, kun se leikkaantuu ikkunaan, niin totta. Voitsi, että eiku niin, nyt se liikkautuu niinku tuohon ikkunan rajaan. Varmaan olisi pitänyt olla se koodi päällä, mutta en mä jaksa. Ai niin, missäs nyt me jäätiin tänne? Mä en tiedä, laitan tää ehkä hopeeksi. Vai mustaksi. Ehkä musta sopii, paitsi että noin kattilat on ton väriset silti. No, laitan tän värinen. Mikäs tää on? Mä en tiedä niinku, että mitä kaikkea mä tänne keksin. Joudun muuten väliin vähän katsoa tälleen alaspäin, kun mulla on mikki niinku just tässä ylhäällä, että mä en niinku näe kunnolla. Mulle muuten sanottiin tosi paljon siitä, että ärsyttikö sä laitoit tonne vessaankin tuollaisen jättipeilin. Ja joku nauroi siitä, että täälläkin on tällainen jättikokoinen ikkuna, mutta toisaalta, oh my god. Tässä niinku,
näkee, kun jotkut on sisustaneet niin ne partsii. Mutta toisaalta niinku, tuskin kukaan nyt niinku, kattoo, kun mä istun täällä vessassa ja ihailen näitä kauniita maisemia, niin kattoo tuolta jostain, niinku, menee helikopterilla ja on silleen, hei, joku on vessassa, niin en mä nyt tiedä, onko niin väliä, että mä en laita tuohon mitään verhoa tai mitään. Mutta tänne vessaan tarvitsee peilin. Millainen kohan me laitettaisiin? Tänään on jotain vankilapeilejä, ei ehkä. Tää on muuten ihan kivan näköinen, en koskaan käyttänyt toinen peilikaappi. Mut mä ehkä haluun tollasen. Toi näyttää vähän tyhmältä, kun toi tulee tuolta alhaalta tolle, mut ihan sama. Mä tiedän, mulla ei nyt täällä mitään pyyhkeitä tai mitään sellaisia. Mä en nyt jaksa hirveästi niinku, yrittää säätää niinku kauaa tai silleen niinku paljon liikaa. Mulla oli täällä nyt vielä, joku sanoi, että tee enemmän sitä yläkertaa. Ai mä voin myydä tuon kirjan, tuskin kukaan sitä tarvii. Mä en tiedä, että mitä mä tänne niinku tekisin, kun ei nää niinku... Ehkä joku sohvanurkkaus. Ehkä, en tiedä. Joku kysyi muuten kanssa, että mistä tää on tullut, tää mun lempisohvani. Klassista luksuskamaa. Siitä tää on tullut. Harmi, kun tätä ei oo niinku yhtä pienempää. Mä nyt tiedän, mitä mä tänne laitan. En yhtään tiedä, kun mä oon yksin koton tällä hetkellä kai, että milloin Jere tulee kotiin. Mitä? Miksi tätä ei nyt saa tohon? Okei, tossa on niin jotain edes. Mä en jaksa laittaa sitä koodia vielä. Mitä mä laitan tähän? Mä en osaa rakentaa. Kertokaa mulle. Te voitte itse asiassa antaa mulle neuvoja, mitä te haluatte, että mä rakennan tänne, koska niinku, mitä tulee tähän? Tässä on niin paljon tyhjää tilaa. Parvekkeen vois kyllä tehdä. Vois tehdä tänne parvekkeelle, kun on grilli sellaisen, niin kuin, että täällä voi grillaa. Kivipenkkejä ehkä ei. Tää on niinku paras tää tällainen. Tää on tullut kai... Eiku, tää on niinku pelin oma. Mä haluan käyttää... Eiku niin, tää on paljon pienempi. Pihakamaassa on tullut tällainen jättikokone. Laitetaan tänne tällainen. Nyt vähän tuolla ja... Noin. Mun täytyis muuten tehdä sellainen usein kysytyt kysymykset video, koska multa kysytään esimerkiksi Snapchatissa, joka on nettiysi6, jos haluatte seurata. Sieltä muuten näette enemmän mun pupuja, koska mä päivittelen sinne aika paljon pupuista kaikkea. Mut niin, multa kysytään todella paljon niinku samoja kysymyksiä, ja mä mietin, että mun täytyis varmaan tehdä joku video, missä mä niinku käyn läpi usein kysyttäjä kysymyksiä, koska niitä niinku tulee niin paljon. Mä haluan löytää tota... Tämän, juuri tämän. Mä rakastan jotenkin tätä pöytää. Katsotaan, mitäs täällä on. Saippuakuplia. Pystyykö tohaperot puhaltaa saippuakuplia? Mä haluun testaa. Jätetään toi nyt tonne. Kumminkin unohan testaa, mutta testataan joskus. Vitsi, kun täällä on niin korkea katto, niin tänne niin kun nää menee tänne näin ylös. No, jätetään tänne tollanen, kun ei sitä kumminkaan näe. Sitten, mä tiedän nyt, että muuten aika hauska nähdä, että tuleeko tänne lintui. Jos tänne tulee lintui, niin... Koska nää on aika korkealla silleen. Mä katsoin silleen, ooo menee mun naapurin alakerta, mutta mä muistin, että tää on mun oma kerros. Mä pystyn niinku laittaa tänne nuotionkin. Teltta. Nää voi nukkua teltassa, jos nää haluu. Kai mä voisin, vitsi kun nää istutuslaatikot on isoja. Laitetaan tähän 2 tollasta. Summer voi tulla tänne istuttelemaan jotain. Täällä on tällainen, no niin hienoja. Supersepä tollanen. Mä itse asiassa etsin yhtä asiaa. Mä en löydä sitä. Sellainen, mikä Annika kokinkin talossa oli tossa sellainen lyhty tai sellainen. Tiedän, mä menen kumminkin se ohi koko ajan, mutta ihan sama mä en jaksa nyt etsiä. Oho, en mä ehkä ihan tollasta laita tonne. Pitäskö laitetaan tällainen pikkugrilli tänne, koska en mä niinku tollasta jättikokosta kumminkaan tarvii. Nykyään hän ei saakaan edes parvekkeella grillaa, en mä oon varma saaks. Mikä tää on? No niin outoja nää jotkut, kun mä en ole mitään hajoja, mitä nää niinku on. Harmi, kun tähän ei automaattisesti saa tota silleen tuohon ylös. Kun mä en koko ajan jaksa käyttää koodeja. Eiku toi itse saa. Tollanen pinkki sopii tohon. En tiedä, onko toi liian ylhäällä on. Sitten se osuu noihin penkkeihin. Otetaan vähän parvekkeelle perhosia. Mä en nyt tiedä, mitä mä tänne haluun. Itse asiassa toi sopii tuohon. Varmaan koskaan käyttänyt tota. Täällä mulla on niin paljon tavaraa, että mä en niinku ehdi käyttää näitä kaikkia tavaroita koskaan.
keittiöastiat. Hei, ei kun itse asiassa keittiö on tässä samassa kerroksessa. Tää vähän näyttää tyhmältä, kun mä laitan ikkunaan näitä roikkumaan, mutta kun ei mulla ole seiniä, niin nää on jollain imukupeilla kiinni tässä seinissä. Tähän joku tollanen. Mulla on vielä 30 tonnia rahaa, niin kuin silleen... Aika paljon on rahaa. Kohta varmaan päivän rakentelut on tässä. Mulla ei ole roskista täällä yhtään muuten. Tuli just mieleen ihme, kun kukaan ei ole sanonut mulle, kun yleensä mulla tulee aina, niin kuin, jos mä jotain unohan, niin kuule, kukaan ei niin kuin, jätä sanomatta. Tähän hei, tää on muuten hyvä. Tohon sopii just täydellisesti. Saaks tätä muuten... Tätä ei saa erivärisenä. Oispa tätä saanut tumman. Vaan sentään mä haluan niinku rahaa siitä, että mä laitan roskikseen jotain. Niin täältä puuttuu keittiön hana. Siitä mulle taidettiin sanoa. Noin. Puuttuuks mulla jotain muuta? Mulla ei oo kyllä mikroa täällä. Ehkä mulla laittaa mikron, koska sinne pikkuset voi tehdä kai mikroaterioita. En oo ihan varma, pystyykö tekemään, mutta... Ehkä. Noin. Näyttääpä muuten tyhmältä, kun täällä on erinäköinen lattia. What? Okei. Okay. Pitäisikö laittaa tähän vielä joku matto? Mikäs matto tähän nyt voisi sopii? Noin kivoi. Tää on liian pieni. Vai pitäisikö mun taas käyttää tätä perusmattoa? Tää on tähän niinku just täydellisen kokonenkin, niin ehkä mä käytän tätä, mutta... Minkäs värinen tällä kertaa? Ei tollanen sovi tohon. Tollanen. Mä en käyttänyt tätä mattoa vielä kertaakaan. Ainakaan mun mielestä. Sitten itse asiassa meillä on kumminkin täällä vessa, niin vessaan sopisi ehkä tällainen pyöreä matto. Olisiko kans joku tällainen tumma sävy? Noin. Nyt ollaan rakennettu taas pikkasen tätä jaksoa, taloa. Kertokaa ihmeessä, mitä te haluatte nähdä, että mä teen tänne, koska mä en itse tiedä. Joku olisi nähnyt äsken kun torakaan, mutta mulla on pölyä mun näytös. Mä ajattelin silleen, joo, me muutetaan tällaiseen hienoon kattohuoneistoon ja sit täällä on jotain kaikkea. Nyt nää nukkuu täällä. Näin on muuten tänään torstai. Kukaan ei tehnyt läksyjä. Katsotaan. Okei. Okay. Heräs sitten. What? Miksi täällä ei ole läksyjä? Ei aloitettu. Missäköhän tän läksyt on? Mulla on muuten... Mun on pakko ostaa kirjoja. Tarviiks mulla olla aikuinen? Apua ei. Tää voi nukkua vielä. Mun on pakko ostaa kirjoja. Miksi tää lagaa näin paljon, kun mä painan ostaa kirjoja? Alakoulun lukuläksyt. Tai läksyt. Miksi mä sanoin lukuläksyt? Täytyy ostaa kuule... Menikö se tavaran talo? Talo... Mä täytyy ostaa niinku läksyt tälle, koska niinku ne on kadonnut jonnekin. Mistä mä nyt löydän nää? Ei, en mä nyt... Ala... Koulun... Mitä? Niinku niin, en mä voi tosta hakea. Mulla on liikaa tavaraa. Menikö se nyt edes tänne? Täällä. Siihen niin läksyt. Missä kaikki herää tolleen, niinku ihan kun on nähnyt jotain pahaa unta. Ai niin muuten, mulle sanottiin, mä en nyt muista, hitsi. Joku sanoi mulle muuten ihan sikahyvä vinkin. Täällä missä on nää Taaperon jutut ja tällaiset, vai olis täällä niinku oma? Ei. Joku sanoi, että on niinku tullut joku... Uusi, niin kuin tietysti kun on tää lamppu, niin taulu, missä on sama kuvio. Mutta tota, pitäis kun täältä nyt se etsiä. Unensyöjä, aa, se on tää! Mulla itse asiassa on tästä jo. Upsista. Joku sanoi, että tää oli sellainen. Mun täytyis vähän opettaa tätä, koska mä haluun... Joku sanoi, että jos tätä opettaa tarpeeksi, niin tää pystyy kävellä rappusiakin. Ja sit jos niinku... Jotain, että tää pystyy kai itekin niinku hakemaan ruokaa ja kaikkea, niinku ihan sikakivaa. Mä en nyt tiedä, no antaa nyt näiden hoitaa itteensä. Joku sanoi, että mua ärsyttääkö se, että osaa hoitaa kunnolla sun simei, niin silleen... Hanki ite näin monta simiä, ei mä pysty huolehtimaan kaikista. Jos mä haluan perehtyä johonkin vaikka Taaperoon, niin en mä oikein huolehdi näistä muista. Mutta kyllä nää silleen osaa itekin huolehtia. Hyvä, teit läksyt, voit mennä tekemään itsellesi hupia. Sinä myös. Paitsi, että mä en tiedä, voisiko sulla tullut hupia tästä, että sä niinku... Tää vaan tulee tänne tekemään läksyjä. Come on. Tää nukkuu täällä. Toi niinku herää tohon. Silleen joo, mäkin nukun ihan. Kestää hetken rauhaa. Aa. Mä etin niinku... No joo. Taaperon hoito. Ei kun vaihda asuaan. Okei, siis mä voin vaihtaa sille asun.
Älä mene minnekään. Nostaaks tätä syliin? Aa, tää kyllä pystyy itekin vaihtaa asun. Häh? Älä nyt sit vaihakaan. Tuo on kunnon riiviö. Mistä mä nyt kuvakortit? Opettele perustarpeita. Ei, älä nyt karkaa. Silloin, ai vitsi, silloin nälkä. Syö lettuja. Lettuja. Pystyykö tää nyt ite kävellä sinne alas? Oh my god. Se tekee sen! Oh my god! Niin mun mä yritin äsken etsiä, että miten mä opetan sitä kävelemään, mutta siis sehän niinku osaa ite kävellä, että tota... Siinä se menee. Mä haluun muuten nähdä sen ilmeen, kun se menee noita apua. Rappusia ensimmäistä kertaa. Missä mä olen? Ei, mä en ehdi. Noin. Mihin näyttää niin vaikeelta. Ihana. Katsotaas, meneekö tää nyt ite vaan hakemaan lettuja? Jääkaapista vai? Just kun mä sanoin, että tää sit osaa tehdä kaikkea ja sit tää niinku tekee täällä kaiken ihan ite. Tuutko hakemaan ite lettuja? Mitä? Minne sä meet? Sä meet pyytää lettuja vai? Mitä toi teki? Siis se otti sen vaan tosta. Älä viitti. Pääset sä siihen istuukin. Oh my god. Apua. Nyt mä missasin sen, kun se meni istua siihen. Siis se pääsi itse istua tohon. Siis kuin niinku... Tää on kehittynyt ihan sikana, jos vertaa siihen, millaista niinku tää oli. Koska niinku... Tää pystyy itse mennä tohon istua ja syömään jotain lettui. Ihana. Summer tulee tähän näin. Pystyt sä niinku... älä nyt sotkee. Pystyks mä... Opeta puhumaan. Hei, opetetaan se puhumaan. Mä haluan, että oppii puhua. Rauhoittava helinä noista kelloista. No niin, voit sä opettaa sitä puhua siinä. Pystyt. Et. Yksin menet töihin, koska Summer on kotiäiti. Mä haluun näille muuten arkiasut nyt. Älä nyt opeta sitä. Eka arkiasut päälle ja sitten opetetaan sitä. Opeta puhumaan. Joku muuten sanoi, että tää näyttää tosi söpöltä. Että se näyttää, että täällä olisi niinku koko puku, kun on tollaset harmaat. Niin näyttääkin. Katsotaas. Vieläkin keskivaiheen raskaudessa. Mä en tiedä, ehtiikö toi syntyä tässä jaksossa. Kuka soittaa? Ei! Deata niinku... Deata yrittää iskeä Summeria vai? Ei käy. No puhuu! Opettaa tota puhumaan, sit se on oikeesti vaan hiljaa. Sattuu sitä mahaa. Ei ilmeisesti. Pystyis me nyt tällä tyypille levittää rakkautta? Apua. Lennokki origami. Sakuan lennokkeen. Odotan välituntia. Okei, mä en jaksanut lukea, mitä tossa luki. Apu. Oikeesti. Lunttaajako hyvien arvosanojen. Saaminen on kovaa työtä ja Sami alkaa väsyä. Yrittääkö tyttö olla ystävälle kopioida? Pidä etäisyyttä. Okei. Oikeesti näitä tulee koko ajan. Kysy kaverilta. Telkkariohjelma, okei. Okei, opetteleeks toi nyt niinku? Mä pystyn kattoo itse asiassa, katsotaan näitten taitoja. Puhuminen on 2. Liikkuminen täytyy olla 2, että se niinku pääsee. Niin vois opettaa ton potalle, koska sit se vois käydä ite niinku vessassa. Joten, opeta Oskari potalle. No niin, hopi hopi puhukaa. Tää niinku, tää harjoittelee puhumista niinku noin kauan, mutta pikakelataan nytte. Vähän oppii puhumaan tää meidän poika. Mitä? Okei, okay, kiva hei. Ai niin, upsista. Anteeksi. Mä maksan vuokran. Nyt lopeta toi puhuminen. Me ei maksa vuokraa, mä menisin unohtaa sen. Koska se ei viimeksi mennyt, kun se joku seisoo tossa edessä.
Mene nyt maksamaan se. Noin. Oletko nyt tyytyväinen? Maksoin vuokran. Sitten opeta Oskari putalle. Sulla on tukalat oltavat. Oh my god, se nukahtaa kohta. Mä haluan, että sä silti opetat sitä. Noniin. Minkäs nyt äkkiä ennen kuin se simahdat. Oh my god, jos tää nukahtaa. Tää pissaa housuun. Rakkovika. Aha, okei. Okay. Miro voi nyt pitää perhevapaata. No hyvä. Ja taas joku vitsi sosiaalinen tapahtuma. Ai toi joku... Aa, tän tyttö tuli tänne. Jaa. No. Sä laitat nyt sen johonkin. Ups. Oh my god, toi tulee heti. Oi ei. Siis se ei niinku... Se vaan niinku alkaa torkkuu tos. Ops, tää vaan siivoo täällä. Okei. Sitten... Tää on nyt nukahtanutkin jonnekin. Milloin Miro pääsee? Itse. Kaikki on niinku koulusta. Tää on täällä yksin. Mä en nyt pysty ite niinku... Täällä ei oo vessää tää onneks, mut niinku... Pystyks mä... Okei, mä en pysty pyytää tuolta ruokaa, mutta tota... Mä voisin nyt herätys. Älä nyt ole pihainen. Tuo vaan itkee tuolla. Ruokaa. Puhu ruokaa, eiku aa. Mä tota, pystyks mä nyt niinku, onks täällä missään mitään avaa? No okei, sulla on omena sentään niinku täällä, että sä voit syödä omenan. Syö omena. Anna ruokaa tavaraluettelosta. Okei, anna sille banaania. No niin, tulit sä jo. Hyvä, juokse nyt vähän äkkiä, koska sun... Tääkin on ihan väsynyt, oh my god, mitä tästä tulee? No niin. Mä niinku... Tänään on huono Sims-päivä niinku oikeesti. Mä en niinku osaa hoitaa niinku mun simei. Hui kamala, mä luulin, että tää tulee jo hakee tää vauva. Voitko syödä sen? Anna lisää. Anna viinirypäleitä. Onneksi mulla on tavaraluettelossa ruokaa, koska munia ja paahtoleipää. Eikö aah, nyt tää laittaa tän tonne. No ihan sama. Tää vaan nukkuu täällä. Mene nukkumaan omaan sänkyys, koska jos noit väsyttää ja ne haluu, niin... Noin. Sitten no annetaan sille, itseasiassa annetaan sille jotain... Mä oon pehkinen, voi hyytelöleipä. Oho, nyt se antoi sen. Nyt se on toi viinirypälä kädessä. Mene nukkumaan. Heido. Tääkin haluaa mennä tonne. Mikä siinä on, kun ei omaan sänkyyn voi mennä nukkumaan? Vai eikö ne... Kyllä sinne pääsee. Miksi ne ei niinku mene? Okei. Okay. Pystyykö tota nää pikkuset tota auttaa tässä niinku tämän hoidossa? Okei, okay, ne ei pysty niinku... Silleen, me voidaan tulla antaa tuolle omenamehua. Se voi nyt nukkua tässä vähän aikaa, koska sitten nukkuu tässä vähän aikaa. Tää voisi tulla vähän... Syö pika-ateria vaikka. Mikroleivonnainen. Onpa hyvä lounas silleen, että tulen syömään mikroleivonnaista, mutta... Ai nyt Miro niin otti tän kumminkin. Okei, no laita se maahan, ei mene nukkumaan. Pystyykö tää juoda tota? Ei. Okei, no sä voisit nyt mennä takaisin. Sä voit mennä nukkumaan. Sä osaat itse kävellä. Okei, se otti sen mukinkin. Se vaan pieree. Kuka tälle soittaa? Mitä se... Ei tu pyytää niinku tätä niinku syömään. Joo, tota ei. No niin, pikkonen, menepäs nukkumaan. Päiväunien aika. Eiku, aa, se niinku... Se tota teki tarpeet. Mä vähän ihmettelinkin, että niinku... Älä mene minnekään. Hei, Summer, hoida vauvaasi. Tai no taaperaasi. Nyt meet sä niinku odottaa sitä tonne ylös. Tässä menee hetkinen aikaa. Puhuu. Mä haluan, että sä vaihdat sen vaipan. Hei sinä haiseva vauva. Sä et nyt mene minnekään. Sä jäät tähän. Vaihda vaippa. Siis niinku oikeesti, tää vaan pissaa koko ajan housuu. Täällä on joku rakkovika tai jotain.
Mä en niinku nauti tästä. Tule tänne. Haa, tää on todella vaikea niinku oikeesti ruokkia ja hoitaa ja kaikkea niinku näin montaa lasta. No niin, herää. Sun vauva Taapero. Taapero odottaa. Ai nyt tää niinku hoitaa sitä, okei. Vie vaahtokylpyyn. Sä meet niinku, sä meet nukkuu. Men nukkuu. Miro, tule hoitamaan oikeesti. Mut onneksi nää voi pitää perhevapaata, niin näähän voi niinku silleen, että nää on vaan täällä. Kiva, kun nyt täälläkin on niinku vessaa tää. Haloo? Okei, mene nukkumaan, Summer. Tää on nyt hyvin vihainen täällä. Sentään meni tuossa taas hoitaa tätä vauvaa silleen, että se ei sentään kuole, joten luetaan Oskari uneen ton jälkeen. Hei, mitä sä Summer teet? Oh my god, nyt sä niinku nukahat siihen vai? Niinku, anna olla. Okei, mene suihkuun. Nukahdat sit sinne ammeeseen. Mene. Miks toi mennyt niinku kylpyä, kun mä laitan kai, että se menee niinku suihkuun. Sitten sä menet nukkumaan. Tää. Sä menet ite nukkumaan. Sä menet nostaa hyhi tuolla niinku lammikot ja kaikkia. Oh, no niin. Se nukahti sinne. Tai no ei vielä. Sit kun sä oot lukenut tarinan, niin sinä menet myös itse nukkumaan. Onneksi nää sentään osaa, kattokaa, no okei, nää ei oo nyt syönyt hirveästi, mut nää sentään on jotenkin osaa hoitaa itteensä. Tää on kipeä. Vitsi. Nonni. Herätys, Summer. Tulet hoitamaan nyt sinun toisia lapsiasi, koska he ovat erittäin niinkun... Onks tää nyt jotain rikki? Tää Sims niinku... Sims ei tykkää musta. Tänään niinku kaikki epäonnistuu. Noin. Mene syömään. Syömisen jälkeen mene taas nukkumaan. Yritetään nyt tässä hoitaa niinku... Ai mitä sä syöt? Okei tota taas. Okei sä nukahdat. Kiva. Ehkä sä menet sit nukkumaan. Sinä nukut. Okei mä nyt pikakelaan tätä, koska niinku... Siis kukaan ei niinku osaa tehdä mitään. Mä en niinku kestä. Kaikki on ihan niinku väsyneitä ja tällaisia. Tää nyt saa nukkua ihan aamuun saakka. Mutta tuntuu siltä, että me lopetaan tää jakso tähän. Me jatketaan ensi videossa. Niinku... Häh? Mä en ehtinyt nähdä, kuka soitti tälle tähän aikaan niinku yöstä. Häh? Eiku häh? Tälle? Siis oikeesti, Deota riivaa. Siis tää, se riivaa meitä. Ei, ei käy. Kello on 2 yöllä. Se soittelee näille lapsille ja niinku pyytää kaikkia muita treffeille ja kaikkea. Ja siis niinku, oo, tonne lasketu helikopteri. Mut musta tuntuu siltä, että me lopetaan tää jakso tähän. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Pistäkää peukut ylös, jos haluatte lisää simssiä. Ja me nähdään ensi videon parissa. Moi moi!